Tervetuloa Rauma Golfiin tutustumaan golfiin matalalla kynnyksellä. Lähdetään liikenteeseen perusasioista tärkein eli ote. Meillä oikeakätisillä pelaajilla vasen käsi tulee tämän mailan yläosaan. Laitetaan musta kädensiä eli grippi vasemmasta kädestä sormien päälle. Eli ei keskellä kämmentä, vaan maila tuohon sormien päälle. Sen jälkeen vasen peukalo mailan suunnassa mailan päälle. Siinä on vasen käsi. Tämän jälkeen laitetaan mailan takana oikea pikkurilli vasemman etusormen ja keskisormen päälle takana näin. Ja oikea käsi on tehtävänä peittää vasen peukalo. Sen jälkeen lähdetään rohkeasti kokeilemaan. Jaha, sen jälkeen otetaan alkuasento, eli laitetaan jalat, jalkojen ulkosyrjät suunnilleen samalla tasolla kuin omat hartiat. Tämän jälkeen, kun lähdetään lyömään, polvet on pikkasen koukussa, eli polvet on ihan rennosti, ei ole lukitut suoriksi, vaan polvet on vähän koukussa ja selkä nojaa kevyesti eteenpäin. Tämän jälkeen annetaan käsien ja hartioiden roikkuu ihan rentoin suorin täällä alhaalla. Ja tupen ja pyötärön väliin jää tämmönen kämmenen heiluttelu, tyhjä tila. Tämän jälkeen otetaan äskeinen alkuasento, laitetaan jalat hartialeveydelle ja itse lyöntisuoritus on hyvin yksinkertainen. Eli me käännetään vasen hartia kevyesti tähän leuan alle. Sen jälkeen käännetään oikea hartia leuan alle. Ja sen jälkeen käännetään vartalo ja katse siihen suuntaan, mihin ollaan palloa lyömässä. Eli otetaan äsken opittu ote. Käännetään vasen hartia leua alle. Maila menee ylös. Tämän jälkeen tiputetaan oikea hartia alas. Lapa ja pallo kohtaa. Ja sen jälkeen käännytään kattoon, mihin pallo lentää. Ja sitten sama vauhdin kanssa ja rohkeasti. Vasen hartia leuaa, maila menee ylös. Maila alas. Ja käännytään kattoon, mihin pallo lentää.